tässä demonstroidaan korvatulehduksen parantumista. Eli tässä on tilanne, jossa kuvassa näkyy viimeisin mittaus, jossa on ollut pullottava tärykalvo, jossa on märkää. Ja nyt kun se märkä täältä, tässä näkyy vesipisara, kun se lähtee sitä vähenemään, otetaan sitä hiukan pois ja tehdään sitten mittaus, niin katsotaan miten se tulos kehittyy. Siinä lähti neste kokonaan pois, painekin lähti purkautu pois siellä, jolloin se pallo nousee tulos nousee tuonne ylös. Jos nyt sitten kävisi kuitenkin niin ikävästi, että se korvatulehdus sinne iskee uudestaan, niin katsotaan mitä tapahtuu. Eli sinne nestettä sinne korvaan ja mittaus. Ja sehän sitä tippuu alaspäin. Ja jos sitten tälläkin kertaa käy sillä tavalla, että sinne tulee sitä nestettä, mutta on myös sitä painetta, niin sehän painaa vähän tuota tärykalvoa tolleen kiinni ja tippuu yhä alemmas. Kuvitellaanpa, että se paine siitä vähän hellittää, eli nyt se on hellittänyt ja mitataan nyt se tilanne siitä. Katsotaan, nouseeko se tuolta, se nousee vähän tuonne ylemmäksi. Ja nyt sitten ei muuta kuin apteekkiin hakemaan ne antibiootit, joiden seurauksena tämä neste täältä sitten häipyy, jolloin taas mitataan tulos, että se ollaan taas terveyden kirjoissa.